Korisliigan ensimmäinen välieräottelu BC Nokian ja Kataja Basketin välillä on saatu päätökseen täällä Harjuniityn liikuntahallissa ja loppulukemat BC Nokialle 86-67. Vierasjoukkueelta ensimmäisenä haastattelussa numero 45 Henri Permanta. Henri, aika tahmea alku nähtiin molemmilta joukkueilta ja sitten siinä vikalla vitosella se sitten lopulta ratkesi, miten itse summaisi tämän ekan välieräpeli. Joo, puolustettiin ihan hyvin, niin kuin sanoit, se 35 minuuttia, niin se oli tasasta vääntöä ja ei tullut kauhean helppoja koreja niin kuin siinä vaiheessa vielä, mutta sitten Nokia pääsi tuossa loppuun 5-minuuttisen, niin sitä missä ne on parhaimmillaan, että juoksee kenttää ja vähän kämplää puolustuksessa, saa riistoja ja sitä kautta pääsee juokseen. 25-4 oli points from turnovers ja siitä se ero tuli tänään. Mitä siinä vikalla vitosella tapahtui sun mielestä, että Nokia pääsi sitten siinä karkaamaan? No ne puolusti hyvin meidän pari actionia ja tuli menetys ja helppokori toiseen päin, sitten kautta yleisö lähti mukaan ja ei tullut lopulla 2 minuuttia nyt mitään väliä, että hävitsi 11 pistettä vai 20 pistettä, niin ei sillä ole mitään väliä tässä vaiheessa. Se on just näin, mä en pidä teille sua sen enempää, niin yes. Tsemppiä seuraan päin. Kiitos. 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 Ja seuraavaksi haastatteluun on saapunut kotijoukkue BC Nokialta numero 1 Caron Rush. Caron, first of all, congrats for a first semifinal win. Thank you. Yeah, quite interesting start for the game. Both teams couldn't basically finish any baskets in first quarter, only 12-9. How did you see the whole game? I think both teams were missing shots that we normally make. Credit to the defense. I think we were trying to be physical, tough, make them work for every possession. And we did that. Like you said, we had 9 points, but we also couldn't make our shots. So we start, getting out in transition a little bit better in the second half. And got some easier buckets, and that's how we got the lead. And at the end of the game, especially in the last 5 minutes, the game was looking quite nice, and you managed to make easy looks, and then finally got the win. Mm-hmm. What happened on those last 5 minutes? Well, like I said, we just started getting out in transition, getting easier looks. We turned our defense up, made them work for everything, and we forced them, I think, to 18 or 19 turnovers. And that was a huge difference in the game. So whenever we can turn a team over that many times and we capitalize off that, it's tough to beat us. Well, it's nice to start the semifinal series here at home gym, almost full house and a lot of local fans here. Any final words to the fans, BC Nokia fans? Oh yeah, we always appreciate the fans coming out to support. In these playoff games, this playoff atmosphere, the fans can make a huge difference. So thanks for the BC Nokia fans coming out and supporting tonight. All right, Caron, thanks for the comments and good luck for the next game. Thank you. Seuraavaksi haastatteluun saapunut Kataja Basketin päävalmentaja Petri Virtanen. Petri, aika kuten aikaisemmin sanottu, tahmea alku tähän välierä-sarjaan, mutta loppulukemat tällä kertaa Nokialle, mitkä asiat sulle jäi itsellä päällimmäisenä mieleen? Päällimmäisenä mieleen jäi se, että me puolustettiin ensimmäinen puoli aika mun mielestä varsin kelvollisesti täällä Nokian kotihallissa. Valitettavasti hyökkääminen oli vaikeaa ja ei saatu niin kuin paljon heittopaikkoja luotua, ja nekin heittopaikat mitä saatiin luotua, niin sitten heitettiin ohi. Sitten kolmas neljännes oli meiltä niin kuin varsin hyvä, että se oli niin kuin vieraspelaamiseksi niin oikein mallikasta suurimman osan sitä 10 minuuttista, ja käytiin vähän johdossakin ja oltiin kuin pisteen perässä sitten ennen neljännen alkua, ja siinä roikuttiin jonkin aikaa mukana vielä iskuetäisyydellä, mutta sitten Nokia tuli ja pääsi iskemään omilla vahvoilla aseillaan, että voittivat 1-1 tilanteita ja saivat kahden miehen palloscreenistä luotua helppoja koreja ja saivat fiilistä siihen hyökkäämiseen ja sitten lopulta rallattelivat taululle aika tylytkin numerot. Juuri näin.
No seuraava kohtaaminen sitten Joensuussa ensi maanantaina. Jäikö nyt jotain mieleen, mitä nyt laitetaan kuntoon ennen seuraavaa ottelua? Katsotaan varmaan tämä ensin nauhalta tämä peli ja mietitään ja totta kai nyt joitain muutoksia tehdään, mutta että keskustellaan niistä valmennuksen ja ehkä vähän pelaajienkin kanssa, että mitä ne on ja kotikenttä on kuitenkin sitten aina tuota kotikenttä, että se antaa semmoisen tietynlaisen energialatauksen varmasti ja se tulee auttamaan meitä siinä. Asia kunnossa, mä kiitän kommenteista ja tuon tsemppiä seuraavaksi. Kiitos. Ja viimeisenä haastatteluun on saapunut kotijoukkue BC Nokian päävalmentaja Greg Gibson. Greg, first of all, congrats for the first semifinal win. Kiitos. The final score 86-67. That's quite nice win, but the start of the game was looking quite different. How would you describe the start of the game and then coming to the end and finally got the win? Yeah, it was a different type of start. I think two teams just playing really, really hard. You know, this is a good defensive team from Kataya. They scouted us real well. We were a little bit stagnant. I thought, as I said on the TV interview, I thought that our spacing wasn't where it needed to be in the first half. And we didn't shoot the ball well. So I don't know that we're going to have bad shooting nights like that all the time. But to the guys' credit, you know, you can't. The nights you're not perfect on offense or good on offense, you better be good defensively. And defense was obviously, it bailed us out tonight. I thought we really competed. We limited good looks on the perimeter. And the biggest thing too, from an offensive standpoint, was we only had 5 turnovers. You know, we need to get better with the rebounding. Kate was able to control the boards a little bit more than I'd like, but overall, we just stuck to it, and we just felt like at some point things, we could get some stops, we could break the game open, and that's kind of what happened in that fourth quarter, the 5-6 minute mark. We really got our rhythm, and once we kind of saw a shot fall, they all started to fall. But just kind of taking care of business game one, and now we get ready for game two. You already mentioned some points that you were not fully satisfied with, but is there any specific things that you would like to now getting shape before the second game in Joensuu? Yeah, I think we'll look at the film. I think the boxing out, the rebounding, we got to do a good job with the rebounding. You know, Lufile leads the league in offensive rebounds. He's a handful in there, so we got to do a really good job. And it's critical because of the number of 3-point shots that they take. There's going to be the quirky long offensive rebounds. It's not normal rebounds in the paint. Sometimes they're, you know, rebounding out to the 3-point line. So you got to finish plays. We need to finish plays. That'll be a thing that we look at. And then just some simple defensive assignments that we messed up on that we need to get better with, that I think once the guys see the film, they've been pretty receptive to correcting those. So we'll have a good film session tomorrow. That sounds like a good plan. Then finally, nice home game event to start the semifinal series, almost full house. Yes. Any greetings for the BC Nokia fans? Yeah, we need a 6-man here. We need it tonight. It was huge. You guys stuck with us and you know, really pushed us through in that fourth quarter, and that's what it takes in the playoffs. We need every person here in black and yellow, mainly yellow, I guess, and just come and bring it, because the guys are real receptive to the support that you give us. We thank you for the support you give us, but let's bring more. Bring a friend. All right, Greg. Thank you for the comments. Thank you. Good luck for the second. Kiitos.